Laata mikä on parissa paikassa. Kuomat saatana. Ile, se on vähän semmonen homma, että miten tuo kylmäsavuustus pitäisi järjestää kuulemma. Tässä veneessä ei saa kylmäsavuusta. Ei, kylmäsavuustetaan ihan Niin taitaa koko ajan menossa. Savustamaan tai koko vene. Tässä on kylmäsavustus koko ajan menossa. Joo, vene on menossa koko ajan kylmäsavustus. Joka joukkoilla on röökihampaat. Ja tässä on nimittäin asia, minkä tätä tehdään. Tää parkitaan hieman tuonne talveen varten, ettei mä hommeeseen. Hometta ei tartu. Se on vähän niinku mökin, että me ei tartu. Naakka pitää parkita. Joo, ei. Naakka pitää parkita. Silleen se on. Itse Niin, tää on. Sitä paitsi just luvin tosta Iltalehdestä, että maailman likaisin mies on kuollut. Niin. Se meni pesulle. 50 vuoteen käynyt pesulle heti. 96 vuoteen ei käynyt yhtään missään pesulla. Ei kun 96 oli, mutta 50 vuoteen ei ollut käynyt. Ei käynyt kuin yhden kerran käynyt. Niin, siitähän se ihosta lähti kato suojavirras pois. Me haetaan sitä vähän samaa. Että niin kaikki saasta on terveellistä. Eikä tuo yhtään tautia. Älähän sano. Koronarokotuksia kai tarvitsee. Ei niitä tarvitse tehdä. Sen kun mennään vaan eteenpäin ja lututtaa. Niin, luonto antaa, luonto ottaa. Siellä on meidän punkka. Sinne pitäisi kaikkien kempien makaamaan. Hyvin vaan. Huorsaako kaikki? Kaksi puuttuu, niin meillä on tilaa vaikka miten. Saa perästä 3 kertaa yössä. Ei tarvitse saatana nukkua saatana vittu. Kun mukelot oli viimeksi mukana, niin 3 aikuista ja 2 mukeloa, niin Oli suhteellisen kapteenin määräyksellä jokainen saa pierasta ainoastaan 2 kertaa kajuuta. Ja sytkäri ei sytytä. Niin. Tupakointi ainoastaan peräkannella. Aamu kun herätin, jumalauta, että miten nämä jalat toimii, kun tässä on ihan kyttyrässä, kun me oli ihan täällä vittu ihan etupäässä. No sinun olisi kannattanut mennä sinne keulaan, kun se jänee. No eihän mietin jumalta, kun mietin, että minä ensimmäiseksi saatana herää, ei kannata mitään. No. Ei tää on niin tarkka. Jane nukkui saatana sivun vieressä, että Kimuli nukkui toiselle puolelle. Minä no nähdään taas, nyt on muuten. Ja sit kun kääntää kylki, niin kippari vetää untapalloja. Kuorsaan. Tämä on se kipparikin josta nukuttu. Niin, vastuu painaa. Ja että voi halava.